Eli ovi tarvitaan, siis mun, noin, kenään, tuolla on näin, ja, askelia. Siinä on omat. Shit! Get back inside the house! Ja ruokaa, nälkä, ja sitten voitais tehdä sitä lattia. Voitais tehdä sitä lattia. Näin. Mun pitää kyllä oppistaa kaikella nyt se saatana skippaa tämä loppupula oikeesti. Paskaks. Näin. On kyllä niin mielenkiintoista. Ai että kun tää on kivaa. Tää ois vittu tylsääkään. Hei, tietenkin. Okei, okay, nyt mitin mitä teen. Senkö? Oh. Tää nukutan tää yö yli. Noin. Älkää välittäkö mun ylimäärä sitä ääni. Teho osastosta. No, melkein. Että tää nyt katso tuohon noin. Kuvataan nyt. We are going to sleep tonight. Yeah, bitch. Ja nyt vaan pelätään. Nyhähä, vitu paska. Älkäis kysykö. Pinkki creeperi. Hyi. Tapetaan se koskos. Koska tämmösin elukalle on tyri. Ja tappaa mut hardcoreseen. Mäkin on mut se kusaaseen. Tapetaan mä nää sit noni. Do it, bitch! No, no you won't. Häh. Bitch. Shit. Fuck. Shit, fuck. Mutta joo, elikäs tätä kuusi puutahan mä tulin hakemaan. Voisin, tämä voisin tehdä lisää huoneita ehkä, kyllä. Tän, lisää huoneita voisin ehdottomasti kyllä tehdä. Mä oon ihan ehkä kohti hyvä idea se, että mä kasailen lisää huoneita mun taloni. Ja terassi, kyllä. Terassi pitää talossa. Mä vaan mietin sitä, että miten mä laitan sen farmin sitten pystyyn. No, en näkee sitten. Se on justiinsa. Mä sen heti alussa suunnittelee sen niiden farmin. Farmi paskan heittää. Enemmissä on tulla. Ja mun pitäis laittaa kyllä noi tammen taimekin kasvamaan. Juu, näin voisi tehdä. Onks toi vittu? Tää tunne kun ei vaan oo mitään järkevää sanottavaa. Kun niin laitan näitä nyt. No, en mä nyt siihen tähän, että ainakaan kirjaimellisesti heittää. Tohon. Ja tuohon. Ja ehkä vaikka tuohon. Onni. Sinä. Täällä on rautaa vittu. Mä enpä tuu raudasta pulaa. No, kyllä kelpaa. En kiellä. En jätä pois. Kyllä aina rauta. Kyllä vähän kelpaa. Loppuu se jo. Osa sen. Eli takaisin ylös. Onko mulla miten paljon hiiltä, niin on aika vitusti hiiltä. Joo. Mutta lentiin mennä takaisin ylös. Kenen paljon mulla on noita lankoja. Voisin tehdä ongen ja sitten sitä myötä ehkä lähteä kissajahtiin. Kiso! Täydyn kissan. Kiso! Kissa täytyy olla. Sitten elämä on peräisenä. Ja
koira, senkin voisi käydä tuota lumibiomista varastamassa aikanaan, kun saa muita. Kissa on nyt ehkä se helpoin hommattava, koska se syy kalaa. Voi vittu saatana. En ainakaan mukaan. Eli tää on hiljaa. Niin. Ja mä haluun koristella vähän mun taloa. Tai mun talon UK-reunusta. Järkelettä. Noin. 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 Itse asiassa mitä vittua toi tossa tekee. Että vähän laajennetaan tää näin vähän ylöspäin. Noin. Out of here! Yksinäinen tiedotlokki. Senkä sitä koristelua nyt kannattaisi tehdä? Tämä on, että otetaan tästä tätä cobblestonea veke. Näin. Mun pitäisi saada vielä toinen ehkä tosta tota... Mikä toi nyt on? Siis toi... Kiveä pois. Vähän näin, heitetään tätä kiveä veks. Josko me sitten saatais vähän paremmin suunniteltua tää decoration tai koristelu omelia tähän vähän paremmin. No, ei. Vittu hakkasen. Tohon. Ylös! En alas. Mutta ylös! Täs näin. Yksinkertaisesti, mutta hienosti. Näin. Koska on päivä, niin mä uskallan hakata ton pois tosta ja korvata sen tolla. Ja noin. Ja noin. Näin. Onks mulla vileitä, mitä mä haluan ton raudan lisäksi? Eipä nyt oikeastaan tullut äkkiseltään mieleen mitään. Totaas nyt. Miten me voitais tehdä sitä tosta huolesta? Me tehdään sen tähän. Mikähän nyt tää ois? Tää on vaikkapa... Mikähän nyt tää nyt vois olla? Ja olohuone. Ei. No kun itse asiassa... Olisiko tää makuuhuone? Kumpi tää ois? No niin, ota. Ota sitten. Mutta nyt tehdään tätä taloa. Tai huonetta. Ei taloa, vaan huonetta. Ja. Että sidää mukaan. Mä mietin, että mitä koristelua tänne voisi tehdä tähän olohuoneeseen. Mä tiedän, mikä huone tulee. Mutta sen näkee sitten. Ei kaikkea voi lyödä heti alussa lukkoon. Katsotaan nyt. Sitten voisi seuraavankin asian tehdä sitten aikanaan, että käydään kaivamassa vähän. Kaikkia. No niin, mutta katsotaan, kun mulla on niitä lankoja. No, kärkäsen sitten, kun tää on jotakuinkin tehty tää makuolohuone keittiö. No, mä tiedän. Riippuu siitä, että minkälaisen näköalan on saisi tehtyä silleen hienosti. Että miten helposti se tuotosta läpi. No ei ehkä. Koska jos se olisi, ehkä tulee olemaan joku makuuhuone. Tai ei kyllä ihan näin pieni. Otetaan vielä pari blokkia tänne päin. Ja tästä näin. Kaikkeen makuuhuone. Miten, millä tavalla makuuhuone tällä koristella? Taululla? Joo! Joo, itse asiassa, hei, toi on hyvä idea. Tauluja. Pitää hommata tauluja. Se mulla taitaa olla jo valmiiksi yks toi. Tätä lampaavilla ja kaksin kappaleen. Että mä taidan saada sen, mikä tää nyt on taulu, kehys, taulun tehtyä. Niin, se pitää katsoa. Mikähän oli toi ääni? No, ei oo niin justiinsa. Toivottavasti mun ääni ei vaan kuse tässä näissä. Ja sitten mä huudan. Ja niin helvetin kovaa.